Joo, hyvää päivää taas. Se on klapatella jälleen ja ollaan vanhalla kämpällä, eli kun näette täällä on aika paljon tämmöstä puumateriaalia, joka palasi hyvin kyllä. Ja se nyt mietit, että pitäisikö laittaa kämppä palaamaan, en mä tätä kämppää mihinkään tarvii periaatteessa. Ja, mutta se kellokin puuttuu, kun mä oon muuttanut pois, niinhän se oli. Kello on 10 illalla, en mä nyt tiedä, kehtaa polttaa, koska ei jos tarvii joskus tulla täällä käymään, että mä oon mennyt kesämökki, vapaa ja asun täällä, niin mä nyt ainakaan vielä polta. Mutta mä voisin tämän kyllä ottaa matka. Mitä kai, mä oon nyt tänne? Mä kyllä tää on käyttänyt, aika ei niin siis buffana takaisin, kun se on käytetty. Se on juonut sen pontikas ja tulee takaisin, joo hyvä. Oli tarkoitus viime jaksossa, että mä nyt lähetän tuosta sitä mummon kautta, ei mennä mummon luokse, mutta sitä kautta yrittää löytää tätä latoautoa, jossa samalla kun mennään kotiin. Tässä on ilta, niin äkkiä sängyn pohjalle nukkumaan. Hei! Taas niinku hiirilaki. Tää vielä en oo ruostettua hiiritä. Mä varmaan ostan sen kaupasta suoraan paikan päältä, niin ja se menee muutama päivä, että mä pääsen ostamaan se. Tää on tosissaan vähän ärsyttävää, kun hiiri on oikeesti tosi rikki tällä hetkellä. Voisikaan se jotain tiettyä, vaikka ottaa tiedosta jotain vettä sille hiirellä. Niin se kohan tökkii tälleen, se jää paikalleen. No tämä tapana, niin se saattaa ottaa kaksi kertaa, että se sammuttaa se yhtäkkiä. Sitten kun jotain sotaa peliä vaikka välillä, esimerkiksi mä oon pelannut niinku tiettyä Battlefieldia vähän tuossa aina vapaa-ajalla videolla, niin ja kun mä rupeen tappamaan napi pois aseella, niin se ampuu vaan yhden panoksi. Se on aika hienoa sitä aina. Vihukasta mitä hitto tai ja duunaa, kun yhden panoksen ampuu, vaikka piti ampua nappi pohjassa. Joo. On kyllä ahas pihaa, pitäis niinko laittaa dynamiitteen, niin saas vähän laiden tuota pihaa maata tässä. Elää mene siihen pusikkoon, elää mene pusikkoon, niin haluaa siihen jää kiinni. Radio tulille jo. Haikki, päälle vaihteet jo. Joo, hetki niin, valot tuolla. Nyt tehdään sitä, kun tämä video tuonne Suomen peli on päättynyt, niin mä en tässä kohtaa vielä tiedä, että se on päättynyt, mutta onnea vaan voittajalle, kun se voitti. 3-1 on veikkasin Suomelle. Viime videossa silloin. Ja nähdään sitten mitä käy. Ja se mun veikkaus Saksa-peli osuu 2-1 oikein perhana, vaikka näytetään että ei osu. Et veikkasin, kun mä alkuluokan kaikkiin peleihin ja pluspeleihin, paitsi en veikannut tyyliin kahteen ensimmäiseen. Niin sai 2 oikein. Ja muut joku 5 meni sitten väärin. Jos olisi iskenyt vetoa niin yhdellä lapulla, niin tai yhdellä niin tuloksella vaan, niin olisi jäänyt voitolle kyllä helposti. Mutta eihän sitä ikinä tietenkään silloin lyö vetoa, kun tuolle itse päässä keksinyt. Jos olisi lyönyt vetoa, niin olisi mennyt kaikki väärin, mä tiedän se ulkoon. Nyt pitäisi toivoa sitä isointa ratoautoa. Nyt laittakaa oikeasti katsojat kädet ristiin ja rukoilkaa. Katsokaa ylös ja huutakaa apua. Sanokaa sanat, koodisana, että klapa tarvii lato löydön nyt äkkiä tähän. Ensimmäinen spafni on siinä mummon lähellä hiekkamontulla. Sitten on siinä ladossa yksi paikka. Ja seuraava taitaa siinä crossin radalla. Ja vissiin kaksi mahdollista paikkaa. Molemmilla puolilla yksi paikka ja sitten sieltä ei olekaan. Ja se yksi paikka siinä rallilähän kohdalla siinä ajassa yksi paikka. Sitten oikein heikkamontulla yksi paikka, missä voi olla. Vissi voi olla myös tuolla kaatopaikallakin latoauto. Aika monta tässä paikkaa, mitä pitää nyt hierrellä tänään. Hei, mikä tuolla on? Mikä tuolla on? Hyi hitto, mä en uskalla, mikä tuolla on? Onko tuolla latoauto muuten tuolla? Onko? Mä katson kun äijän ruumis vaikka, että mulla on oikeesti rupeaa pelottamaan tuolla hämärää. Tuolla on latoauto pakko olla. Ja näytyy tää kaukaa, että se on joku ukko kävelemässä. Mutta ei, kyllä se on perkele latoauto. Ai saatana, mikä tuuri. Huhhuh. Ei oo ikinä tässä kohtaa latoauto kun ne löytynyt. Ja voi olla, että se, tämä saventekijä on sen laittanut tuonne. Ai hittoje, hitto, laittaa takavalot päälle. Menikö ne nyt päälle? Mä en näe yhtään mitään eroa tuossa.
Mä vain nyt kahto tätä pihalta, että missä se nyt... Oho, ihan vinossahan minä oon. Niinku 5 metriä on menossa ohi. No niin, siinä. Olen tuolla tuossa puuvälissä, niin on vähän huono. No kyllä se sitä lähtee. Onneksi nyt löytyy yksi auto. Nyt mennään suoraan korjaamon kautta sitten, vaikka nyt on perjantainen mä saan, mutta mä menen valmiiksi pihalle niitä. Tuokin on monta tonnia siihen suskikalustoon kyllä. Toinen kun löytyy, niin ollaan jo saatu rahat. Lähden nyt pois, elä jää kiinni. Elä oikeesti jää kiinni sinne. Voi voi. Mitäs lähtee nyt tästä, kun mä vedän tän sivu, joo, siitä lähti sivusta. Loistava homma. Jakso oli oikein hyvä alku. Tänään vähän niinku lasin alin tähän rahankeruuseen, onneksi löytyy tämä oikeesti. Ois ollut kiva ajan, niin kyllä vaan pitää löytää tuonne kylälle. Ja miettii, että jahas, olipa hieno. Mä jakakki. Niinku näette, ei lähe. Päälle, mä panen hiirtäni, ei lähe päälle. Tupla klikkaa tuo. Eli kun mä painan hiiltä täältä ihan vasemmasta kulmasta, niin silloin se puki tällä tavalla. Joo. Se on keskemmältä se toimii paremmin tuo hiiri. Nyt taas toimii. Nyt ei toimi. Joo, nyt toimii, okei. On kyllä jännä homma, että... Otetaan hiiri, mikä mulla onkin monta vuotta vanha. Tosi hyvä hiiri on ollut. Tarpeeksi painava. Mä tykkään, että hiiri olisi painava. Se jos menee mitkä kevyyt. Ja sille istuu kätteen hyvin. Voisi olla ehkä vähän korkeampi tosta kämmenen kohdalta, mutta... Kuten tähän on tottunut, niin tosi hyvin on toiminut. Niin kuin osunut kätteen ja... Tarviiko nyt? Ei kaikki ei ole niinku... ikuista. Tai sitten kun... Yrittää ostaa samalla, se ei ole samalla sitä enää myynnissä perään. Missään. Ei ole mistään. Se on myös huono homma. Mutta joo. Nyt kun tässä on latoauto kiinni ja yö alkaa valmiina, niin mä oon tuolla sitten... Ollaan kuulolla, kun palataan tuolla... Korjaamalla sitten asti, jos mä siinä asti selviin hengissä. Mä sä pitäis ilmata, kun sä vetää pari spahmia matkalla sinne. No kuunnelkaa, nyt alkaa sanat ihan kohta. Nyt alkaa laulu. Ihan just tässä soi tuo intro. En voinut uskoa mun silmiäni. En voinut uskoa mun silmiäni. Eikö mä? Oho. Piti herätä silmiä, joo. Seisoo eteisessä, niin joo. No kysymys kuuluu, mikä on biisin nimi? Nyt kommentoitte saman tien, niin voitte voittaa kananmunan palkinnoksi. Ja vastaus tulee tässä. Ruuhkavuosien rakkaus. Onnea voittajille. Kananmunia jaettu. 0 kappaletta. Ei kukaan voittanut. Harmi. Ettekö te tuota kappaletta tunnista? Tai sitten ei kukaan lunnut kananmunan. No, laitan sen kananmunan vaikka jonnekin tuonne pihalle. Patukkaa nuolaisen. Pääs vaikea tuonne kuoppaan. Sinne käytty pari kertaa autolla. Joo, ollaan perillä. Olisikohan tuossa tanssilla vaan kohdalla toinen auto? Nyt tuossa matkalla ei näkynyt kyllä yhtään. En mitään näin, niin ei löytynyt. Noniin, liikettä nyt. Yritetään turmu eestä pois. Laitetaan niinku tähän aito auto. Eiks vaan niinku vähän voi fleetari auto tuo. Ei toi ihan samaa tajan olla, mutta... Vähän samaan tyylinen kuitenkin, että Amerikan rauta taittaa olla. Ehkä tosta fleetari innosta maksaa mulle 20 000 tosta. Niin silloin kun tuli se GT Satsuman runko tänne. Niin sehän maksaa mulle 10 000, kun se oli vielä joku puki. Oli jäänyt pelliin semmonen ongelma. Itse muutet silloin 1200, oli jäänyt... Ei ollut dollari liikaa, kun ensin olisi ollut 200 000, mutta kuitenkin... Eikö mitään mä saa, mitä mä sanoin? En minä itsekään, ettei oo antaa olla. Täällä on yö, niin mua väsyttää nyt. Mutta kuitenkin se korjattiin se puki sitten.
Eikö vaan tanssilavalle nytte. Siinä on se kuoppa, missä voi olla sillä ojassa se 1200 paska-auto. Miksi tässäkin voi olla, mutta tässä mä oon kyllä katsonut, tässä ei oo. Ja vielä mennään, kuka puskasi nuukkaisen. Naamasi pieraisen. Paineessa murru en. Ja biisi on ohi. Noin, kyllä meikä tietää, kun mun lempikappale pelissä on tuo. On niin perku kappale, että iso mieskin herkistyy tuon kuollis. Hei, tuolla muuten, joku on tuolla muuten lavalla nytte. Onko se Pemari vai? Onko Jani jopa, joka on tullut sen tapettavaksi? En tiedä, katsotaan. Ei kyllä Jani voi olla. Nyt on lauantai, mutta nyt on perjantai yötä vallalla vielä. Joo, täällä on tämä Amis-Pemari. Joka on ihan tavallaan pelissä niin ulkopuoliseksi tuo hahmo kyllä. Harmi, että sitä niinku enempää tähän tuutu peliin tarinan muodossa. Joo. Halasin ajaa, mutta ei tulla oo. Tuo on tuolla Amiversen, tuossa ei ollut mitään. Harmi homma. Sitten on tässä yksi paikka, missä voisi olla niin tuo... Se lato on tuolla muuten, niinhän se on. Kiehtäisi yhden ladon siinä maston vieressä. Siinä on melkein aina ollut latoauto. Miten mulla on muuten niin paljon rahaa? Eikä aina mä tyysin sen kaivo viime jaksoa, ei mitään. Nyt jos se auto ottaa 3,5 tonnia, mulla on sitten joku 5, mulla on 6 tonnia sitten. Sitten yksi kaivo, niin se on melkein se suski osaat. Kaksi kaivoa, niin se on niinku varma. Mutta tässä ruveta suskikin tappamaan, tai ei se. Ja niin tappamaan, että mä saan suskin taas. Hei, mikä tuolla on? Jaa, se on tippunut ne teemme maailmaksi viime jaksossa, okei. Mä nyt on tuohon kohta kyllä tietysti kaatunut, mutta ei siinä mitään. Mä tippunut se tarakata muuten. Nyt pitää mennä lähelle, kun mä en näe oikeesti. Joo, tyhjä on. Harmi, että sen tuli tuokin tyhjä. Joka viikko reinaan, olympialaisi, joo. Joka vuosi reinaan ja blää. Mennäänpä sitten nyt tuossa kotiin nukkumaan, koska tässä on niin paljon kello, että... Se on klapalla uniaika nyt, että kello on yksi täällä ja varti, eikö, 5:01. Ja jos nyt tulee Turo vastaan, niin se jää taas auto alle. Viimeeksi se jää juna alle. Mitä tämä äijä sai? Sanoiko se äijä posse vai? Joku posser. Tuli tässä hyvää biisi. Ja mutta niin, hyvää viikonlopua kaikille. Kisat on pelattu nytten ja... Voitti, kumpi voitti, niin onnea sille tosi paljon. Täältä Lempäälästä ja... Jos voittaa Suomi, älkää olko torilla, vaikka nyt tässä huudankin myöhään, niin älkää menkö torille. Ainakaan sankoon joukkoa. Ja siitä oikeastaan nyt on nyt vetää hirmu linjalla. Oi, mikä linja muuten. Mitä on säästänyt huonommalla, kun sillä henki, kun tuohon puuhun törmännyt saman tien. Mitä sitä piippua tunkevaa suuhun, nyt lähtee jokelta henkiin. Hei, jokeilla on tuparit. Onko? Onko jokeilla tuparit, hei? Pieni hetki. Nyt soitkaa varmaan kaivosta soittaa. Ei nää nyt soita heippaa. Se oli viinakeikka. Ei oo kettä, harmi. Mä oon juhlimassa perhana.
saatiin nyt tuo Flatteri 5-kekkä, tosin mä en kyllä tarvi enää oikeastaan mihinkään, koska minähän käytiin Satsuma jo huollossa. Siitähän saa se iso alennuksen sitten, kun se hoitaa se viinakeikä ja sakot kavan päälle. Ei nyt oikein houkuta lähteille, että on ihan pakko. Eikä vaan sitten unta kaali. Harmi, kun ei ollut tuo kaivokeikka kylä. Tois mä olisin ottanut kyllä sen mieluummin kuin tuo Fleetarin soito. Mä vielä sama biisi kuin Äijä Herra. On kyllä lyhyet unet ollut. Tästä on pitkä biisi. Mitäs meidän tuo kalenteri tai tuo kartta näyttää? Se näyttää sille, että ei oo paskakeikkaa tämänkään mukaan yhtään, mutta 4 tikkaa on muuten lentänyt. Harmi. Harmi, että nyt ei oo tullut enempää töitä tässä. Mä oon laittanut tässä kamaat tänne kyytiin, koska tämä nyt piha on ihan sekaisin siivottaa nyt pihaamaan kunnolla. Tulee mun tässä loomista vuokrakoon. Se pitäis tulla muuten, kun vuokrakoon on varmaan huomenna. Se saa viettämään grillen mukaan. Joo, meillä oli se GT-koppa hyvää. Meillä on tunkista lähtien kaikki. Tämä voi saada kyllä takakonttia. Tää tarvii ehkä joskus. Jos reffeillä puhkee kumi, niin voi sitten laittaa tuolla uuden, niin ei tule vauvaa sitä. On jopa hyvä juttu, mutta meidän mulla on jano perhana. Mutta eikä mulla oikeastaan tänään hirveesti sitä muuta oo, koska tänään piti tienata rahaa ja tiedäsi rahaa, mutta ei sanoo kyllä keikkoja yhtään, tai paskakeikkoja, harmittaa kyllä. Mä en ymmärrä, miksi nyt ei täyttynyt hittää, sillä se täyttyy hetkinen, elä lopeta vielä. Ei vittu! Joo, Teimo, nyt loppu tuo pelleily. Joo, ei oo minu. Väärä nimi, trolli. Se on joku fanin trolli, heippa. Joo, ihan selvästi niinku Teimo kiusaa meitä, mutta jännäkö, että nyt on tullut vaan niinku yksi soitto. Yleensä se soittaa niinku, tai ne kaikki soittaa yhtä aikaa. Nyt mä oon vaikka talon katolla, mitähän ihmettä. Oho, mä en ole täällä muuten ennen käynytkään ilman modeja. Mutta eikä saatuko jatkaa sitten ensi jaksossa antaa hommia. Huomenna on sitten tiistai jo. Sitten mä ehkä pääsin sinne kauppaankin lähtemään ostamaan sitä hiirtä perhana. Ja ruokkaa. Mä saan muutaman kuvan vielä. Se oli siinä. Eikä nyt ole jäänyt kiinni. Voi vittu, mä pitää vielä kahta, niin kun lähetän pois. Että ei kai, vaan se on tässä penkissä tai tuossa pöydässä kiinni. Elää sanoo. Kiitos, onneksi se lähti pois. Mulla mennä tulee jo sydän tuosta kurkusta ulos. Ei siinä muuta, pidä yläpeukkua, alapeukkua tai kommenttia tai kaikkea yhteensä. On muuten hieno tuo viemäri. Hajulukokki, onkohan tuo Milon puisto hajulukko viimeksi? Joo. Pönttökin näyttää, kun olisi niinku maalattu mustaksi tai ruskeeksi. No niinhän se onkin maalattu tuolla persireijällä, joo. Semmonen puujalka, se on hei ja hellät tunteet, muistakaa pestä hampaat jo. Nukkua paljon, vaikka kesä onkin.